Tervetuloa uuden videon pariin. Tänään saatiin Jenkkien inflaatiodata ja tällä videolla haluaisin lyhyesti keskustella siitä, että millaista dataa sieltä saatiin, vaikka te varmaan arvaattekin, että se data oli aika negatiivista, kun markkinat on tällä hetkellä todella rajussa laskussa. Lyhyt muistutus vaan alkuun, jos kiinnostaa ilmainen osake, niin Trading212 palveluun saa sellaisen mun koodilla MSS, descriptionissa on ohjeet, se on tosiaan eurooppalainen lähes kuluton osakevälittäjä, Mut hypätään sitten suoraan itse asiaan. Eli tosiaan inflaatiodata saatiin tänään ja vuoden takana sen verrattuna Jenkeissä inflaatio oli 8,3 prosenttia. Odotus oli se, että se olisi ollut 8,1 ja jotkut puhuivat jopa siitä, että odotukset olisi ollut jossain kahdeksan paikkeilla, mutta se mikä tulee selkeästi esiin on se, että se oli korkeampi kuin mitä odotettiin ja joidenkin odotusten mukaan aika paljonkin korkeampi kuin mitä odotettiin. Ja sitten jos verrataan kuukausitasolla muutosta viime kuukauteen, niin se oli 0,1 prosenttia ylöspäin, kun odotus oli se, että se olisi ollut 0,1 prosenttia negatiivinen. Ja huonompi inflaatioluku näkyi heti markkinalla, jenkkimarkkina ei ollut vielä siinä kohtaa auennut, mutta pre-marketissa lähdettiin heti rajuun laskuun, ja sitten kun pörssi aukesi, niin esimerkiksi X nasdaq teknologia indeksi lähti heti todella rajuun noin 4 prosentin laskuun, ja myös S&P 500-indeksi on tällä hetkellä noin 3 prosentin päivälaskussa. Ja markkinaliikkeestä huomaa tosiaan sen, että tämä oli huonompi kuin mitä odotettiin. Mutta onko siellä inflaatiodatassa nyt jotain erityistä, mikä pitää sitä ylhäällä, eikä saatu edes odotusten mukaista inflaatiolukemaa? No, jos lähtee tutkimaan sitä inflaatiodataa, niin sieltä ei tule selkeästi mitään yhtä juttua, mikä nyt olisi erityisesti ihan todella paljon nousussa, vaan tämä inflaatio on todella laaja ja kaiken hinta on siis nousussa. Se, mikä tässä tuli ehkä eniten yllätyksenä, niin oli se, että semmoiset asiat, minkä hinta aiemmin laski rajustikin, niin niiden rajulasku ei ole jatkunut. Esimerkiksi lentolippujen hinnoissa nähdään yhä laskua, mutta se lasku on paljon pienempää kuin mitä odotettiin. Tämän lisäksi inflaatiota pitää korkealla vuokran hinnat, joka on sellainen Data täällä inflaatiossa, mikä on kyllä vähän hämmentävä tänne ulkopuolisen katselijan silmästä, Nyt niin tuossa inflaation lukemassa ei seurata niitä vuokria, mitä siellä oikeasti tällä hetkellä maksetaan, vaan soitetaan niille talon omistajille ja kysytään, että mikä olisi se vuokra, millä sä voisit itse asua sun talossa. Eli kysytään vuokranantajilta, että mikä on sun mielestä se vuokra, mikä on se, mitä sun talosta pitäisi maksaa. Ja tämä data tulee myös paljon jäljessä. Eli jos nyt ruvetaan näkemään asuntojen hinnoissa esimerkiksi laskua ja nähdään vuokrissa laskupainetta, niin se ei tunne. Kemään inflaatiossa kuvasta niin kuin ensi vuoden puolella, mikä on todella hämmentävä tilanne. Mutta kuitenkin siellä edelleen ruoan hinnat on nousussa, käyttötavarojen hinnat on nousussa, energiassa on sentään nähtävissä vieläkin hyvää laskua, vaikka siellä muun muassa sähkökin on pienessä nousussa. Mutta joka tapauksessa inflaatio on laajaa ja tämä meinaa sitä, että Fedin täytyy jatkaa kiristämistä, mutta ei sinänsä mun mielestä muuttanut mitään siinä odotuksessa, että mitä ensi viikolla Fedin kokouksessa tulee tapahtumaan. Odotusmarkkinalla oli 90 prosentin varmuudella se, että Fed tulee ensi viikolla nostamaan korkoja 0,75 prosenttia yksi ja tämän inflaatiotuloksen jälkeen se vaikuttaa yhä siltä, että 0,75 prosenttiyksikköä sieltä tulee. Joka tapauksessa odotus oli se, että Fed myös puhuu ensi viikolla tosi negatiivisesti siitä, että inflaatiota täytyy saada vielä reippaasti alaspäin ja meidän täytyy vielä kiristää paljon, koska se on osa sitä niiden rahapolitiikkaa. Fedin täytyy näyttää tiukalta, kunnes nähdään merkkejä siitä, että se inflaatio oikeasti on tulossa alaspäin, koska kuluttajien inflaatio-odotuksilla on myös vaikutusta siihen, että miten se inflaatio tulee muuttumaan. Koska jos mä yksityishenkilönä ajattelen, että voi vitsi, että nyt tulee hinnat nousemaan tulevien kuukausien aikana ja inflaatio huippua ei ole vielä takana päin, niin voi ruveta miettimään sitä, että pitäisikö mun mennä pyytämään pomolta palkankorotusta, koska tavaroiden hinnat ja asioiden hinnat tulee vielä jatkamaan nousua ja mun palkka ei tule siis riittämään ja sit se palkan nousu itsessään kiihdyttää taas inflaatiota. Eli siis Fed haluaa, että ihmisillä on sellainen olo, että ne onnistuu siinä, mitä ne tekee, koska se on yksi tärkeä osa sitä niiden rahapolitiikkaa. Eli aika varmasti ensi viikolla saadaan kuulla taas tiukkaa puhetta Jerome Powellilta, kuullaan, että ne on nostanut korkoja 0,75 prosenttiyksikköä, ja mahdollisesti puhutaan siitä, että niitä nostetaan rajusti vielä loppuvuoden aikana, vaikka jos tämä inflaation lasku jatkuu jatkossakin, niin voi olla, että loppuvuonna saadaan pienempiä koronnostoja, vaikka nyt kuin Jerome Powell olisi tiukkana ensi viikolla, mutta tosiaan inflaatiossa nähtiin laskua, kun verrataan tuota headline-lukua, eli 8.3, koska viime kuussa se oli 8.5, ja sitä aiemmassa kuussa se oli 9.1, eli ollaan selkeässä laskutrendissä, vaikka se lasku onkin nyt hitaampaa kuin mitä odotettiin. Todellakin katse taas siirtyi seuraavaan inflaatio mikä tulee sitten lokakuussa, ja vähän ehkä rupeaa kyllästyttämään se, että kuinka paljon markkina seuraa tällä hetkellä inflaatiota ja Fedia, koska se meinaa, että myös mä koko ajan puhun näistä asioista, mutta mä en usko, että tällaisella inflaatioluvulla kuitenkaan tullaan näkemään mitään rajua viikkoja kestävää laskumarkkinaa, koska loppujen lopuksi se inflaatio oli kuitenkin laskussa. Ja jos mietitään, että missä tilanteessa me oltiin kesällä, kun me luultiin, että inflaation huippu oli jo takana päin, ja sitten me saatiinkin vielä korkeampi lukema, niin siinä kohtaa markkina on ollut niin paljon enemmän peloissaan inflaatiosta kuin tällä hetkellä. Eli inflaation pitäisi nyt lähteä kunnolla takas nousuun, jotta me nähtäisi oikeasti markkinalla niin kuin rajua liikettä. Tai todellakaan tarkoita sitä, etteikö seuraava viikko voitaisiin mennä vaan niin kuin lähinnä alaspäin. Ja tänään myös nähdään varmaan päivän päätteeksi. Se, että indeksit on todella paljon laskussa. Mutta eiköhän me tässä taas seuraavat viikot mennä lähinnä ylös, alas, ylös, alas volatiilisesti ja odotellaan, että millaista liikettä saadaan ensi viikon Fedin kokouksesta. Mutta eipä siinä muuta. Inflaatioluvut oli tosiaan vähän huonompia kuin odotettiin. Katse siirtyi taas seuraavaan kuukauteen ja jatketaan sitä säännöllistä sijoittamista. Jos sä oot vielä aloittanut sijoittamista, mutta kiinnostaisi aloittaa, niin mä linkkaan tähän loppuun aloittelijoille sopivan videon sijoittamiseen liittyen. Mä linkkaan tuonne descriptioniin kaikki palvelut, mitä mä itse käytän sijoittamiseen. Siellä on muun muassa se Trading212-palvelu, mihin saa ilmaisen osakkeen, joka voi olla jopa 100 euron arvoinen. Pistä siitä alhaalta myös pohjaan ja kanavatilaukseen, ja me nähdään ensi videossa, tyypit.